Niin piti sanoa, että Merrymaker, ne sivusilmällä jossain, se on ilmeisesti selvä heisti. No, tässä vaiheessa niin iso spoileri mulle, kun tässä vaiheessa nyt itsekin alkaa tähän tuntuma, että se on seuraava heisti. Pitää kyllä tosiaan varoa noita spoilereita. Otetaan auto. Noin. Mennään tätä helvetin satamasta nyt pois vihreä viime. Satamista tarpeeksi. Tää satamaa luotta vielä vai? Kuuletaan ihan kansainvälinen autotie. Tää satamaa luotta on vieläkin. Iso satama täältä. Okei, nyt näyttää vähän siviililiikään täältä enemmän. No niin joo, nyt päästiin satamaan vuoto pois. No niin joo, nyt ei nyt ei satama aina. Pitää vaan saada tiedot jollekin, sille Ronille vissiin. Miten me ollaan kuttiko? Tää on vähän samanlaista kuin sille Charlielle. Niin Mike Travisin puoli. Ja vastaava laista. Sitten... Ei kun Travis oli se musta mies, siis niinku Siis Travis oli musta mies, minun se Trevor se täytyy kyllä. Ja sitten Michael. Ei kun Michael oli se vaalean myös. Travis oli tää hullumia pelaa nytten ja... Eikö Travis on sen musta, missä Trevor on häntää? Joo, ehkä Trevor, vaikka omat heistänsä. Suunnittelee sen Travis musta mies. Se on sitten vähän juoksukoirana. Toivoo saava saa hyynää näistä keikoista. Tai siis joskus sen tädiltäkin sitten pois pesimästä.